Noniin, terve! Esitellään nyt tää auto varmaan kolmannen kerran sillä, että toivotaan, että pitää kohta kamera kädestä. Että toivotaan, että mikään ei keskeytä. Mä oon varmaan joku 3 kertaa nyt kuvannut tätä videoa ja yhdellä kerralla loppui akku kamerasta ja sitten se veti johonkin tilttiin. Sitten yhdellä kerralla mä jouduin lähteä töihin. Menin tuolla autolla sitten kesken laittojen töihin ja sitten sit mun piti kuvailla, kun me laiteltiin noita osia tonne noin, mutta siinä menikin 12 tuntia. Se piti olla ihan nopea pikku juttu, mutta ei se sit ollutkaan, niin mä en sitten siinä kerennyt oikein kuvailla mitään. Ja tommonen se nyt olis. Mä ostin tän Osmo Pocket, mikä tää nyt on, onks tää 3, niin ainakin vaikuttaa ihan hyvältä tää. Katsotaan miten toi ääni ottaa. Mä en tiedä osaaks mä käyttää tätä langaton mikkiä, mutta Odds Racingin, onks nää nyt ultralekkerat tommosessa, mikä toi nyt onks toi bronssi, joku väri 18 tuumaset. Ja niillä mä ajattelin ajella tän kesän ihan kivat vehkeet. Sitten noi tuli jo vaihettua. Ja joo, tosiaan autona on M140i B58 ja nyt sitä on jo vähän viritelty. Siellä pitäisi olla se, no lupauksien mukaan 520 heppaa, mä en usko ihan siihen. Varmaan joku 460, 470 on ehkä todellisempi. Ja saatoittekin ehkä kuulla tässä videon alussa jo vähän ääniä. Mä ajattelin, että mä laitan semmosen pikku klipin tuohon, kun mä laitoin GoProon tuohon kiinni ja testailin, että miltä se kuulostaa. Armytrixin putkisto siihen on jo vaihdettu. Voidaan siitäkin tehdä vähän omaa videoa, miten se toimii. Ja sitten ääniä saisi enemmän, ei viitti koko videoa laittaa pelkästään ajeluun ja äänien kuunteluun. Mustat peilinkuoret siihen oli vaihdettu, mä haluaisin hiilikuituset. Mulla on joku lippa mulla on ja sitten tohon tarvii, toi on todella vaisu toinen, siihen semmonen pikku hyppyri perää. Sitten toi lähtee veks. En mä osaa, ei näy. Tämä lähtee veks. Siihen mulla on jo tuolla autossa osia. Täällä on ainakin Armytrixin paketti, siellä on kaukosäädin putkistoon ja sitten tuolla pitäisi olla semmonen tulppa. Kaiuttimet päivitin tai supparit ja vahvistimen päivitin, se oli ihan kiva päivitys, tosi paljon muuttu. Sitten mittaristo on vaihdettu, koska mä en tykännyt siitä, tää on tosi paljon freshimman näköinen tää mittaristo, mikä tässä on nyt. Ja joku sinne on koodaillut jotain juttuja, mistä mä saan volumea laitettua. Mulla on Powersen Wilkingsit näköjään täällä, nää ei oo ihan joka pojalla. Mä ostin GoProhon tämmösen imukuppi mountin. Ja sitten MST Intake vaihdoin. Mä voisin itse asiassa laittaa tän mikin tonne pellin alle nyt, niin katsotaan saaks mä siitä jotain ääntä, mihin mä laitettais. Katsotaas. Tässä on tommonen magneetti tässä. Laitetaan se johonkin tohon noin toi mikki ja mä käyn vähän ajeleen tossa suoraan edestä takaisin, niin katsotaan jos mä saisin sinne noin äänet tallennettua. Joo, nyt mä oon ehkä oppinut käyttää näitä vehkeitäkin. Tässä on otetaan toi nyt ihan käteen, toi mikki. Niin mä en ensin laittanut tätä mikkiä ollenkaan päälle. Niin mulla nyt on se eka video taas ilman. Sitten mä kuvailin tuossa
muutaman vedon tossa. Vähän koitin kuvaa noita ääniä tosta vehkeestä. Laitoin ton mikin tonne konepellin alle. Täytyy katsoa, saaks mä se hiljennettyä sen verran, että siitä sais jotain järkevää niin videolle. Sitten mä en tykkää tämmöisestä gimbalitouhusta oikein niin kuin tässä vlogissa, kun se on jotenkin helpompaa kuvaa, kun tää ei niin kuin koko aikaa korjaile videoa joka suuntaan. Mutta ehkä tähän tottuu, kun harjoittelee vähän. Niin tästä tuli vähän tämmönen sekava nyt tästäkin vlogista näköjään, kun en mä osaa käyttää tätä kameraa. Mutta seuraavaksi mä voisin kuvailla ihan videon vaan pelkästään tuosta putkistohommasta, sitten MHD, XHP ja sitten näistä valoista. Nyt on vähän autoa esitelty ja uusi projekti ostettu ja sille on suunnitelmat tehty. Ja jos haluat tietää jotain enemmän, niin kommentoi tohon. Otetaan seuraavalla videolla tosiaan vähän niitä suorituskykymittauksia. Snapchatissa niitä on saattanut jengi jo nähdäkin. Ja sit voidaan käydä vähän katsoa niitä MHD, XHP, miten ne toimii ja minkälaisia valikoit siellä on. Ja sitten noi valojen säätöhommaa ja putkiston säätöohjelmia ja tommosia, niin tehdään niistä sitten oma video vaikka seuraavaksi. Mutta nyt mä lähden editoimaan tän heti, koska muuten tää jää niin tohon taas mä en kerkeä. Mä lähden tänään Lahteen töihin, niin, tai en mä töihin mene tänään, mutta mukavempi herätä aamulla ja mennä puntille siellä, kun sitten täällä tosi aikasi ja ajaa sitten vielä tunti. Niin kiitos, jos jaksat katsoa videon loppuun. Jos jotain haluat tietää tai nähdä tai että kuvaisin jotain tiettyä juttua, niin kommentoi tuohon alle. Niin nyt on kameraa ja on 2 kameraa ja niin se onnistuu helpommin. Ja tietokonekin on nyt kasassa, niin pääsee editoimaan ja sen sellaista. Palataan uuden videon parissa seuraavaksi. Se on moro!